tuore keissi on tuo Enkeli Elisa. Mä ajattelin, Hanna, että haluaisitko ihan lyhyesti kertoa meille vähän sen jutun ikään kuin syntyprosessista, että miten sinähän kävi niin, että kansalaisjournalistit ikään kuin vauva.fissä oli ensin asian päällä ja aika pitkälle paljastikin asian ja sitten te huomasitte aiheen sieltä, eikö niin? Joo, sehän meni niin, että se tavallaan Enkeli Elisaan liittyvät blogit oli perustettu vuosi sitten suunnilleen elokuussa, että siinä oli sellainen monen kuukauden vaihe, kun vaan ilmiö kehittyi. Ja joskus jo niin kuin keväällä aika varhain vauva.fi-keskustelupalstalla alkoi ihmiset kyselemään, että siellä alettiin käymään väittelyä siitä, että olisiko tämä mahdollisesti huijausta. Sieltä ei tultu niin kuin otettu yhteyttä mediaan, mutta toisaalta sit myöskään nämä toimittajat, jotka teki niitä juttuja, niin ne ei sen vertaa googlannut, että ne olisi huomannut sen keskustelun olemassaolon siellä. Nämä ei kohdannut nämä kaksi maailmaa ollenkaan, ja se mahdollisti sen, että tämä juttu eteni niin kuin kahteen suuntaan. Et toisaalta se kasvaa hirveästi tämän niin kuin perinteisen median huomion kautta, ja samaan aikaan sitä kuplaa koko ajan puhkotaan siellä yhden kuplan sisällä. Ja me sitten tehtiin vaan niin kuin, tavallaan se, että yhdistettiin nämä kaksi linjaa. Mun mielestä kiinnostavinta siinä keississä on se, että se paljasti sen, miten, niin kuin mikä ongelma, lähdekritiikki-ongelma on niin kuin verkossa julkaistavaan sisältöön ja tavallaan, että miten aika kritiikittömästi media suhtautuu verkossa oleviin lähteisiin. Se oli ihan hirveän terveellistä. Kiitos vaan, että teit sen jutun. Mutta sitten mua hämmensi myös tuolla somessa se jälkikeskustelu, johon osallistui myös monet toimittajat, jotka niinku puolusti sitä, että hän on niinku hyvällä asialla ja kyllä näin saa kirjoittaa ja muuta. Että siinä meni niinku puurot ja vellit sekaisin, että mikä on journalismia ja mikä ei. Mä päädyin eilen illalla pressiklubilla väittelemään Risto Uimosen kanssa vähän tästä aiheesta, kun hän tavallaan puolusti Enkeli Elisa-tapauksessa ja ylipäänsäkin sitä, että kyllähän niin kuin toimittajien täytyy voida tehdä juttuja silloin, kun on joku netti-ilmiö. Eli se, että on vaikka Facebook-ryhmä, jossa on monta jäsentä, niin on peruste jutulle, vaikka se itse ilmiö ei välttämättä perustuisikaan totuuteen. Ja mä oon siitä, niin kun, että mua pelottaa toi tendenssi tosi paljon, että me toimittajat itse alennetaan jotain omaa rimaa sen takia, että meillä on siihen tekosyy, että me voidaan kirjoittaa netti-ilmiöistä piittaamatta niinkään totuudesta. Ja se on mun mielestä asia, mistä meidän ei myöskään pidä syyttää sosiaalista mediaa, joka jotenkin huonontaisi journalismia, vaan meidän täytyy syyttää sit itseämme, jos me tehdään hepposemmin perustein kuin ennen. VR Leaksin ylläpitäjä on sanonut, että hän uskoo, että ihmiset antaa tietonsa mieluummin tämmöisille epäviralliselle vuotosivustolle kuin perinteiselle medialle. Uskotteko te tähän? Voihan se tietty olla, että jos on, että ihmisillä voi myös olla kynnystä joissain asioissa, niin itse niin kuin tuoda jotain asiaa julki. Ja ehkä semmoinen niin kuin toimittajan lähestyminen voi tuntua vähän pelottavalta, että mitä jos mä joudunkin tähän soppaan mukaan. Niin sitten jos on jossain epävirallisella foorumilla, mistä sä ehkä kuitenkin tiedät, että se lähtee leviin, niin julkaiset jotain arkaluontoista tietoa, niin sä voit ehkä silleen paremmin seivata itse siinä. Ja kyllä, niin kuin, kyllä mä itsekin nykyään jossain määrin, jos on ihmisillä jotain hyvin arkaluontoisia asiakirjoja vuodettavana, niin kehottaisin olemaan varovainen toimittajien kanssa ihan sen takia, että toimittajat ei tiedä tietoturvasta kovin paljon, niin en lähtisi itsekään vuotamaan niin kuin todella salaisia ja merkittäviä asiakirjoja ihmiselle, joka ei osaa salata sähköpostiaan, joka kuitenkin pätee enemmistön suomalaisista toimittajista. Osaatteko te käyttää PGP-salausta sähköpostissa? Käsi ylös, kuka osaa. Lappuja, tai ajaa. Lappuja, joo, punaisia. Valkoinen, jos osaa. Kyllä kauhean punaiselta näyttää. Mä sanoisin, että suunnilleen kymmenesosa. Kipukohtahan on myös se, että miten perinteinen media suhtautuu sosiaalisessa mediassa julkaistuihin asioihin. Että esimerkiksi, että pidetäänkö Facebook-päivitystä julkisena lausuntona. Onko teidän mielestä oikein siteerata FB-päivitystä niin kuin julkisena annettuna lausuntona? No se varmaan riippuu vähän myös, että missä mielessä se on sinne kirjoitettu ja onko siellä se maapallon kuva vai mikä siellä statuksessa. Että kyllä mun mielestä joku Erkki Tuomio on koko ajan Facebookissa, niin hän varmaan tarkoittaakin, että niitä siteerataan tai toivoo. Että ehkä siinäkin voisi vähän miettiä. Että
Eikö toi hirveän hämärä linjaus? Oh. Mun mielestä se on hirveän selkeä linjaus. Se on helppo katsoa se maapallo sieltä. Kiitos. niin, se tarttui siihen maapalloon. Niin, siis se, jotkut käyttää Facebookia, niin kuin Twitteriä ja laittaa kaiken julkiseksi. Se on, niin kuin käyttäjä pystyy näkemään, onko tämä ollut julkinen. Jos se ei ole julkinen, mä en laita Facebookiin, kun mulla on Twitter erikseen sitä varten, jos mä haluan huhuilla koko maailmalle jotain. Ja toimittajana mulla on tietenkin paljon kanavia, jos mä haluan sanoa jotain julkisesti, mutta tavallaan, että sitten kun mäkin postailen sinne kaiken näköisiä kuvia suppilovahviroista ihan koko ajan, ja ei niitä ole tarkoitettu kaikille, ja sen takia mä niin kuin osaan käyttää yksityisyysasetuksia niin, että ne ei näy, mutta ei mun mielestä mun suppilovahvirot ole sit silleen lainattavissa kaikille. Mutta toisaalta on kyllä sitä mieltä, että jos sä oot julkisuuden henkilö ja sun postauksella on jotain kiinnostavaa arvoa tiedonvälityksen kannalta, niin, ja sulla on 500 toimittajakaveria, niin en kyllä näe siinä kauheasti mitään suutla rikettä tapahtuvaa, jos tämmöistä Facebook-päivitystä sit siteerataan. Mä tänne tullessa huhuilin Twitterissä näin. Kerroin, että on tulossa keskustelemaan aiheesta ja kysyin, luotatko enemmän sosiaaliseen mediaan vai perinteiseen mediaan, Hesariin vai Facebook-kavereihin, Yleen vai Twitteriin, Elleen vai muotiblogeihin? Ja vastaukset olivat tämänkaltaisia. Yleensä somessa leviää huomiota herättävä blogipostaus tai muu sellainen, jonka traditionaalinen media sitten todistaa molempia osapuolia kuulemalla ankaksi. Tai jos FB-kaverit jakavat Hesarin juttuja, niin hyvin voin luottaa someenkin. Tai vähän väärä lähestymiskohta suhteelle, in my opinion. Riippuu pitkälti tiedon laadusta, mutta trad-media on miltein aina luotettavampi. Luotettavuudestaan huolimatta some ja etenkin Twitter kuitenkin välittää minulle tietoa paremmin kuin traditionaalinen media, ja sillä on siis vahvistava rooli. Miltä nämä kommentit kuulostaa mielestänne? Eiköhän ne kaikki täydennä toisiaan, että jokaisella on niinku, just niin kuin tuo Twitter on mun mielestä just semmoinen, että siellä julistetaan asioita, ja sitten sehän on ihan hirveän hyvä niinku journalistin työkalu. Jos jotain tapahtuu, niin sieltä laittaa vaan sen sanan sinne, niin sitä saa kaiken maailman tiedon sieltä. Ja sitten taas Facebook on enemmän tätä kaverimeininkiä, että niillä on eri funktiot. Samaan aikaan myös juuri sosiaalinen media pakottaa meitä myös tarkastelemaan omia virheitämme paljon kriittisemmin, että sillä on niin myös meidän työtä tarkistava vaikutus. Tavallaan, että siinä on sehän kaksisuuntainen tarkistus, että sosiaalinen media kyllä hyvin nopeasti reagoi sit siihen, kun me mokaillaan. Ja toisaalta meidän täytyy voida myöskin tunnistaa se, kun sosiaalinen media tai kun joku ilmiö siellä perustuu niin huijaukseen tai virheeseen.